Ja tämä ryhmähän tulee siis Moskovasta ja tätä ryhmää johtaa Rinat Ganijev ja tämä ryhmä on hyvät naiset ja herrat Ratsadori. Thank you.
Mitä sanotte sitten? Ei kuulkaas tämmöisillä terveisillä me ei lähetetä ketään Lahdesta matkaan. Tämä on Raisatori Moskovasta ja siellä isä varman voimakkaalla, mutta isällisellä otteella taustalla Rina Taniev. Raisatori.